No niin, niin kuin otsikko kertoo, niin annan teille vihjeitä ja jälkiä siitä, että elämmekö me simulaatiossa. Nyt mä jälleen muistutan, että älkää ajatelko konkreettisesti konetta. Huomenna mä selitän, että miten tämä kaikki on rakennettu, ja silloin te tajutte, että se kone on vähän erinäköinen kuin meidän tietokoneet. Mutta tämä vanha perinne, tai siis se on tämä vanha henkinen ja uskonnollinenkin perimä, että kaikki on väliaikaista. Ihmisen elämä ja koko maailma on väliaikaisia. Ja sitten siihen liittyy myös se, että tarkoitus on se, että me ollaan täällä oppimassa. Ja että me ollaan oppimassa turvallisessa ympäristössä. Välillisesti tämä voi tuntua vaaralliselta, mutta sehän on se oppimisen juju. Että meille voi antaa ne haasteet tässä maailmassa ja pahinta, mitä täällä voi käydä, niin me kuollaan, mutta sitten me ei kuollakaan. Ja tätä voi verrata lentokonesimulaattoriin. Että jos te ajattelette, että lentokone on iso ja vaarallinen vehje, ja jos suora ajoitus menee pilotiksi, niin siinä todennäköisesti kävisi huonosti. Mutta simulaattorissa se voi turvallisesti tehdä aivan aidossa ympäristössä. Ja sitten siihen liittyy vielä yksi, mikä tässä olemassaolossakin oleellinen, on se, että sulla on aina joku sen systeemin ulkopuolella, joka voi opastaa sua. Joku, joka ei osaa tätä simulaatiota. Lentosimulaattorissa siellä on se opastaja, joka antaa ohjeita, jos joku asia menee pieleen. Ja se on se tapa oppia. Meillä se on joku, joka kuiskaa meidän sisäinen ääni, meidän korkeampi minä, sielu, mikä se onkaan. Tai joku henkiopas, mitä sen haluaa nähdä. Mutta joku ulkopuolinen, joka ei ole osa tätä. Ja se on henkinen perinne, mutta se on yllättävän konkreettinen asia, kun me lähdetään katsomaan tätä meidän maailmaa. Nyt te voitte kuvitella sitä, että te pelaisitte tietokonepeliä. Ja teillä olisi siinä tietokonepelissä avatar, eli joku semmoinen pelihahmo. Ja sillä pelihahmolla on tekoäly. Se ajattelee ihan itse. Mutta sillä on yhteys kuitenkin teihin, jonka hahmo se on. Mutta ette saa liikaa auttaa. Te voitte niinku ehkä unessa vähän kuiskalla ja muutenkin yrittää auttaa, mutta se on hyvin itsepäinen, se tekee just mitä sitä lystää. Ja sehän se koko pointti on. Se on niinku oppimassa ja te olette opettamassa. Ja sitten jonain päivänä sit tulee niin fiksu tai sitten jostain muusta syystä intuitiivisesti oivaltaa, että ei hetkinen, että mä oonkin vaan avatar. Mä en olekaan elossa. Ja mikä te luette, että sen reaktio on? Se on iloinen. Pakahtua ilosta, koska se tajuu, että itse asiassa se onkin te siellä jossain. Ja tämä on se tilanne, missä mun mielestä me eletään. Ja nyt meillä on paljon vihjeitä tässä luennossa, että miten kaikki rakentuu. Tämä on helppo. Joo, tämä oli hyvin perusasia. Mutta jos ajattelette digitaalisessa maailmassa, niin siinä on siis kaikki on pikseleitä. Siis niin kuin siinä ensimmäisessä kuvassakin oli pieni ruutuinen, on pikseleitä. Meidän tiedätte pikselit, vaikka ette välttämättä niitä havaitsekaan, mutta kaikki digitaaliset järjestelmät rakentuu pikseleihin. Ja fysiikan lakien perusteella tässä niin kuin Planckin vakio, gravitaation vakio, valon nopeus määrittää lyhimmän mahdollisen matkan, jotta lyhyemmäksi ei voi mennä. Se tarkoittaa sitä, että jos me liikutaan, niin me itse asiassa liikutaan hyvin pienissä jaksoissa. Ja samalla vastaavasti siitä tulee myöskin pieni neliö, eli pienin pikseli, mikä on mahdollista olla olemassa. Ja lyhin mahdollinen aika. Eli aikakin on itse asiassa kuin vanha kelloviisari, joka nykii. Ja Planck totesi, kun hän nämä ensimmäisen kerran, ja moni muukin on todennut heti, että hei, mehän eletään digitaalisessa maailmassa, koska meillä kaikki perustuu tämmöiseen digitaaliseen. No toinen mysteeri, jälleen hirveä kaava, mutta ei tarvitse välittää. Mutta se niin kuin mysteeri on valo itsessään. No valohan varmaan useimmat on kuullutkin. Valo voi olla siis sekä aalto että kvantti. Kvantti on fotoni ja fotonit on partikkeleita ja sitten aalto on sähkömagneettinen aalto.
No itse asiassa valo on sähkömagneettinen aalto. Ja valonopeus muodostuu sähkö- ja magneettivakioista tämän kaavan mukaan. Ja suurin mysteeri on se, että miksi valon nopeus on kiinteä. No se, silloin kun se kulkee väliaineessa, niin se hidastuu. Eli siinä on tavallaan kitka, mutta silloin on maksimi. Ja tyhjössä valon nopeus on aina sama. Minkä takia? No, fyysikot yleensä vastaa siihen kysymykseen, että no se on luonnonlaki, se vaan on niin. No niinhän se on, mutta valon nopeudesta itse asiassa syntyy kausaliteetti. Se, että me koetaan asiat niin, että on syy ja sitten vasta seuraus. Ja ilman sitä maailma näyttäisi aivan erilaiset. Itse asiassa maailma olisi olemassa, koska kaikki kosminen säteily tulisi kerralla ja se polttaisi meidät poroiksi. Mutta ne on ihan siis niin kuin hahmottamisessa me ei nähtäisi asioiden aikajärjestystä ollenkaan.